lyijyä on tullut myöskin Ursuk Oyltä ja Mikko Vaisteelta, niin että lyijyä on yhteensä 300 kiloa tuolla kellon sisällä. Siinä sitten tulee pumpulle oma henkilökunta ohjaamaan ja Ylihä tulee tuolta sukeltamaan tällä raskassukeltajavarusteella ja Harri Ylhä tulee auttamaan. Kaikkea arvokasta pitää olla mukana, kun mennään merenpohjaan. Ihmisillä on kautta aikojen ollut valtava halua vallottaa muuta maailmaa, lentää avaruuteen, Kuuhun, Marsiin ja vaikka mihin seuraavaksi ja sitten toisaalta mennään. Kuvitella kuinka paljon nämä painaa, metallin kypärä, niin ei sillä kyllä oikein momolla vittu. Sukeltaja tarvitsee 2 avustajaa. Toinen on avustaja, toinen on pukupoika. Tällä kertaa pukutyttö. Ja jakkara, jolla sukeltaja istuu, ei ole mikä tahansa jakkara. Se on todella tehty ihan vanhojen ohjeiden mukaisesti. Tämän tapaisella jakkaralla sukeltaja on aina tavannut istua, kun hänet on sukelluskuntoon laitettu. Sieltä tulee vyö ja puukko, molemmat. Eli voisi sanoa, ei paremminkaan puukko, vaan sukeltajan veitsi. Ja näiden kanssa, nimenomaan tämän veitsivyön kanssa, sukeltajan puku vedetään riittävän ylös, eli jaloista tulee tämä tyhjä tila pois. Ja siellä niin kuin näette, niin sukeltaja saa oikealla kädellään veitsen tuolta vasemmalta puolelta pois. Se on tarkoitus nimenomaan näin. Ja istuutuu uudelleen ja sieltä manttuut käteen. Tämä on tärkeää, tämä villa. Aina ollut sukeltajalle. Riittävästi villaa jalkoihin. Kun jalat on lämpimänä, silloin koko sukeltajalla on lämmin olo. 4. villasukat katselin Oulussa, kun ammattisukeltaja veteli jalkaansa ja sanoi, että on tärkeää, että jalat on aina lämpimänä. Ja sitten tulee tämä höyhen tyyny tuohon olkapäille, eli kun tämä haarniska tulee siihen päälle, niin pannaan pehmuketta väliin, jotta se ei paina hartioita. Ja avustajat auttavat kädet sisään. Näin. Ja seuraava vaihe on aika tärkeä, eli siinä tämä sisäkaulus taitetaan kunnolla, mutta sitä ennen tulee kuitenkin tämä, sanotaan nyt ihan, olkoon se sylkiliina tai räkärätti, ihan kumpi tahansa, mutta kysymys oli siitä, että kun sukeltajat sukelsivat, samat sukeltajat käyttivät samaa pukua sukeltaessaan, jolloin pidettiin tämä etunen puhtaana ja siihen tuli sitten aina puhdas liina tätä seuraavaa sukeltajaa varten. Rauno Raution vaimoa Oulussa, kun haastattelin ja kysyin, että ammattisukeltajan työssä mikä on ollut vaativin asia, mitä hän on kohdannut, niin hän sanoi, että se oli aina kova homma, kun Rauno vaati joka päivä 4-5 puhdasta liinaa ja ne piti aina silittää. Hän ei hyväksynyt niitä silittämättöminä. Sisäkaulus taitetaan nätisti tuonne taakse, eli sitä ei todellakaan tuonne haarniskan sisään sullota miten tahansa, vaan otetaan nätisti tuolla näpeillä kiinni ja taitellaan sinne siististi. Haarniskaan kiinni. Ja menee ensin tuolta takaa sisälle riittävän pitkälle ja sen jälkeen sitten kun se on siellä takana sisällä, se on helppo lopsauttaa myöskin niin, että tämä etupuoli menee nätisti paikalleen. Ja siinä saa sitten pikkasen myöskin sukeltajan leukaa ja nenääkin varoa. Tämä on 12 pultin suljettu puku, niin kun
Augustus Siipe sitä 1800-luvun alussa kutsui. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä haarniska ja sitten siihen tuleva kypärä liitetään toinen toisiinsa 12 pultilla. 12 bolt suit. Ja versioita näistä sitten on vaikka kuinka monta. Vähimmillään on tanskalaisten oma malli, joka on vain 2 pultin kypärä. Eli 2 pultilla koko systeemi tiivistyy. Ovat tosi ylpeitä omasta kypärästään. Tämä kypärä, jota tässä käytetään, on englantilainen Siepe-Gorman. Meillä on suomalainen kypärä, jota on tehty jossakin vaiheessa. Kukaan ei oikein tarkalleen vieläkään tiedä, että missä ja milloin, mutta on kuitenkin tehty. Vanhat sukeltajat kutsuvat sitä raumalaiseksi. Se voi olla, että sitä on tehty Raumalla, mutta tarkkaa tietoa asiasta ei ole. Nämä tiedot on aina semmoisia vähän, sanotaan koristuksia, jotka on perinteisesti tehdyssä laatikossa. Tämäkään ei ole mikä tahansa laatikko, vaan aivan perinteinen laatikko. Ja kiskot on tarkalleen määrätyillä paikoillaan edessä ja takana, eli ei ihan missä vaan niillä on tarkka paikka määrättynä, miten ne sinne laitetaan. Ja sen jälkeen tulee kiskojen päälle, tulee 12 pulttia. Kaikki on tässä laatikossa, jota tässä vaiheessa sukeltaja pitää sylissään. Jatkopaikkoihin pultti ja prikka. Kaikilla muulla paikoilla pelkkä pultti riittää. Ja kun ne sitten kiristetään riittävän tiukkaan, niin tämä harniska on sen jälkeen vesi ja ilma tiiviisti kiinni tässä puvussa. Ja sen jälkeen tulee sitten vain tuo kypärä, joka tulee sitten bajonettiliitännällä paikalleen. Maksaa. Ja sitten kun ihmetellään, että kun niissä on erilaisia näitä pultteja, niin voitte nyt kuvitella, että ei avustajan käsi välttämättä maanantai-aamuna ole ollut kovinkaan vakaa. Ja on saattanut hyvin olla, että kun hommaa tehdään veden äärellä, niin siitähän se putoaa ja pompsahtaa ja sitten se on meressä. Täytyy tehdä uusi tilalle, eikä se välttämättä ole aina tämä kiristysvaihe. Sitäkin varten on ihan oma avaimensa. Harri alkaa sovi päällä ja olkapäitä sattuu ja on vähän muutenkin vihaisella päällä. No ei näissä kyllä parane semmoiseen mennä, että puku on itse asiassa hyvin miellyttävä ja koskaan se ei kyllä paina mistään, että on hyvin tuo puku, vaikka näyttää vähän tämmöiseltä erittäin hyvä päällä. Voiko tässä sitten oikein huomasta sitten pohjassa seurata, että mistä kohtaa on Harri sitten märkä, jos ollenkaan, mutta toivotaan parasta, että tulee kuiva mies ylös. Nimenomaan sinne pääsee tänään ilmaiseksi tämä juhlayleisö katsomaan näitä lasten sokelluksia ja siellä on vähän muutakin esillä aluksia. Muun muassa viistokaikuluotaita esitellään ja siitä sen uusia sovellutuksia, miten sen kuva saadaan kirkastettua ja selvennettyä aika kätevästi. Jaha, nyt kengät jalkaa. Ja missähän on Taneli tällä hetkellä? Tule vaan Taneli tänne eteenpäin ja ota sun kypäräs valmiiksi.
10 kiloa kappale. Eli tarkoitus todella on, että sukeltaja kävelee pitkin pohjaa. Sukeltaja ei ui, niin kuin tänä päivänä sammakkomies ui, vaan sukeltaja kävelee pitkin pohjaa. Pipo päähän, kypärässä ei ole minkäännäköistä eristettä. Se on ihan niin kuin menisi kylmään veteen paljain päin ja siitä syystä ihan kunnon pipo päässä. Aika hyvältä näyttää. Sitten laitetaan pikkuset korut vielä, että on juhlavampi olo tuolla pohjassa. Ihan tommoset kevyet helyt vaan. Muutama kilo asinetta, niin mitä sen haittaa. Nykyisin puhutaan painonhallinnasta, niin tässäkin tehdään sitä samaa, mutta vähän toisesta vinkkelistä. Jokainen kun on sukeltanut tai uinut, niin tietää, että se vedessä ei ihminen olekaan ihan samanpainoinen kuin maan päällä. Niin kaikki nämä pitää ottaa huomioon, että se kulkeminen olisi sitten sujuvaa. Ja nyt tosiaan meillä on nosturi, joka tällä kertaa me joudutaan käyttämään polttomoottoria ihan siitä syystä, että puure ottaa tuolla niin paljon virtaa, että meille tähän koneeseen ei riitä enää virtaa, vaan täytyy käyttää konetta. Ja sukeltaja lasketaan tuolla korilla tuonne Aurajokeen. Me pelastettiin se toinen siinä paikan päällä, kun se meni vielä vielä alitteen ja saadaan pois. Ja nyt meillä on sukeltajan nostokori paikoillaan. Ja pumppumiehiä varmaan ja naisia tarvitaan ja pumppulapsikin kelpaa. Atte on siellä muuten jo valmiina. Siinä kohtaa, kun viimeinen luukku sukeltajalla ruuvataan kiinni, niin siinä kohtaa tarvitsisi saada raitista saaristolla silmaa tuonne kypärään sisälle, että hyvä mieli jatkuisi. Ja jokunen vapaaehtoinen tosiaan tarvitaan tuohon kaveriksi vääntämään kampea, että saadaan sitä raikasta ilmaa Harrin hengitettäväksi. Olisikohan vapaaehtoisia? Vois mennä jo vähän kampea kokeilemaan. Sieltä löytyy vapaaehtoinen. Pumppu siitä pyörimään rauhallisin kierroksin. Sukeltaja saa raitista ilmaa.
Nyt alkaa lasku ja ihan kohta varpaat kastuu tai kengät. Hei hei. Jos sä, Harri, voisit käydä rapsuttamassa vielä noita rakkoleveä tuosta Suomen Joutsenen pohjasta, kun sinne kerran meet. Ei tainnut kuulla. Nyt on Harri siellä jo vyötärö myöt verestä ja taitaa olla vähän kylmä vesi vielä, mutta siellä käsi heiluu iloisesti. Kuten olette huomannut, niin tämä ei kovin hätäisen miehen homma ole. Valmistelu kestää aikansa ja ennen kuin ollaan pohjassa, niin siinä tovi vierähtää. Sinne häippyi kypärä ja miehestä ei näy enää mitään muuta kuin kuplia tulee ilmaan. Eli sukeltajalla on siellä päänsä takana venttiili, jota hän omalla päällään painaa ja päästää sieltä tämän ylimääräisen ilman pois. Jos hän ei tätä tee, pukuun tulee niin paljon ilmaa, että sukeltaja tulee pintaan kuin pallo. Eli pää keikkuu koko ajan, kun on veden alla. Ja kun aikanaan kysyin Rauno Rautiolta muun muassa Oulussa, että tuleeko siitä ammattitauti, kun mä olen kuullut, että mitä useampi olut, sitä keveämmin pää keikkuu, niin kyllä hän oli sitä mieltä, että ei siitä kyllä välttämättä. Täällä meillä on varasukeltaja paikalla tuolla ponttonilautalla. Ekoystävällinen lautta. Siellä on sähkömoottori perässä. Ja sieltä OK-merkki, kaikki hyvin. Sieltä se Harri tulee pinnalle ja muistutetaan siitä vielä, että näitä sukellusvempeleitä täällä on eri aikakausilta, niin homma sen kun jatkuu, kunhan saadaan tämä pois, niin otetaan vielä vanhempi versio, oli sukelluskello. Hetki sitten kastettu sukelluskone Morten käyttöön. Se on tietenkin turkulaisten kunnilla ollut pitkän aikaa. Vanha tuttu matkustaja-alus on palannut takaisin Aurajoen rantamille ja sinne pääsee tänään maksua vastaan tutustumaan paikkoja ja siellä on myös näyttely Buuren. Näin. Ja sukeltaja pois korista ja omalle paikalleen istumaan ja avustajat aloittavat puvun pois riisumisen.